Mä soitin just tonne ympäristötaidekouluun, niin mennään huomenna opettaa. Ja sit se sihteeri sanoi, että kaikki opettajat on maksaneet ruoan ja ilmeisesti majoituksenkin. Mä hiilyin. Koska mehän mennään niinku käytännössä melkein negatiivisesti. Meillä olisi lapset hoidossa täällä. Me ei itse tehdä niin paljon kaikkea duunia molemmat. Nyt toinen vaan saa sen pienen opetuspalkkion. Ja kaikki matkat ja muu. Mä uhkasin, että me ei tulla tämän ruoan takia. Ja se vaan toivotti tervetulleeksi. Ja sehän on selvää, että kyllähän me sinne mennään. Mulla on nyt kaksi yötä, lyhyttä yötä, kun mä oon tehnyt niitä radio-ohjelmia, että mun pitää 4 radio-ohjelmaa tehdä heti, kun mä tuun takas sieltä Alajärveltä. Ja sit mä täällä on kopioinut näitä videoita, että mä näyttäisin siellä Alajärvellä. Ja ääniä, että mä käytän radio-ohjelmassa. Ja nyt mä menen yöradioon. Tosin vaan vieraaksi. Ja huomenna diaphragm. Ja tänään on ollut niin kaunis kesäpäivä. Ja mä oon täällä. In its beige plastic container. Ja niin kuin mä näen, että sun työs ei mene mininkään jonnekin elokuvateorian piiriin, että se tutkisi siellä jotakin rajoja, eikä myös esittämisen piiriin, eikä, vaan se on nimenomaan niin kuin poliittista työtä, poliittisen taiteen tutkimista, joka tutkii tällaisen niin kuin osallistuvan havainnoimisen ja dokumentaation ja niin kuin taiteen rajoja. Tai niiden välisiä rajoja. Ja mä pidän niinku sitä mielenkiintoisen. Ja Yrjänä innostui siitä kauheasti ja meillä itse asiassa loppui aika, mutta sitten se rupesi itse miettimään sitä. Et hän puhui siitä, miten visuaalinen antropologia on tulevaisuuden ala. Että nyt kun on tulossa nämä näköpuhelimet ja nämä kännykät, niin että miten ihmiset pystyy lähettää jotakin, tekemään jotakin raportteja joistakin eksoottisista maista, siis silleen vaan niin kuin lähtee jonnekin kentään ja sitten lähettää kännykällä. Missä saksit? Lähettää kännykällä niin kuin tollaisia kuvaviestejä. Ja että siinä on myös se mahdollisuus, niin kuin, että tämmöinen kaikenlainen etnografia ja etnografian ympärillä kuuluva journalismi niin kuin entisestään pinnallistuu. Niin joo. Tässä sakset. Mulle ei ole tuolla tilaa niille lehtikansioille. Joo. Niin mutta siis tarvitsetko sinä juokset tähän ja Mä luulen, että mun täytyy tehdä niin. Sitten kun mä tuun tänne niin kuin pari kertaa vuodessa, niin sitten mä lajittelen ne niin. No niin. Eli lähinnä sitten tämä, että miten jaetaan nämä niin kuin sivusuunnassa. Sitten niin, että varmaan kannattaa laittaa niin, että muovilaatikko toiselle puolelle ja valkoiset toiselle. Niin. No sitten toinen on siis se, että mun mielestä tätä ei välttämättä voi ennakoida. Sen takia olisi ehkä järkevää, että ne ei ole samankokoisia. Joo, mutta katsotaan niin, että kuitenkin on järkeviä muovilla, niin kuin varsinkin nämä 45 ja 45. Niin, no ja mikä on 45? No muovilaatikon leveys on 40. Mutta silloin jää 5 yli. Se ei ole ollenkaan järkevää. Siis. Onko se jopa liian paljon? No, joo, siis ehdottomasti niin kuin, siis ei mitään sellaisia 5 sentin ylimääräisiä. Siis ne on pahimpia, koska niihin sitten... Niin kuin, että tyhjiä tiloja, ne pitää nimenomaan laittaa niin, että yksi tämmöinen on muovilaatikoita varten ja yksi on niin, että mahtuu. No, mun ehdotus on, että joka tapauksessa,
Näistä neljästä kaksi on niinku tämmöisiä kapeita ja kaksi on niinku... Joo. Tiedätkö mitä? No. Nostetaan tää näin ja kokeillaan. Siis mä en osaa ajatella tätä matemaattisesti. Mä oon pahoillani. Joo. Mut mun täytyy tää nähdä. Siis tällä siis tuodaan niinku laatikota. Mun kuvitteellinen, siis numero kuvitteellinen luku ja mitta kuvitteellinen on niin. Eli me laitetaan nyt tähän kaikkia näitä mahdollisia laatikoita. Joo. Me järjestetään ne. Mä oon aivan tosissaan, niin meidän pitää tää tehdä. Joo. Nyt kun mä oon kerran, niin... Eli kaikkia erilaisia? Kaikkia erilaisia. Sitä mieltä, että... Ei, me laitetaan nyt nämä kaikki pinoihin. Ihan oikein. Siis tuolla on kaikki laatikot tänne? Joo. Ei juurikaan. Silleen, sit se on kerralla tehty. Mut sitten viedään taas takaisin. Joo. No en mä nyt tota aavistanut. Mä teen sen omalla tavallani kulta. Siltä vähän. Olis mun, niin tää on ainoa, niin tää on mun tapa hahmottaa tätä tuohon. Mut hei, nyt me vaan pilotaan näitä ihan sattumavallisesti, eikö nyt voi vähän miettiä? No mietitään. Niin. Siis sen takia mä nyt just pyydän, että sä mietit näin nyt. Hei, mulla on nyt ehdotus. Mä lasken, kuinka paljon kaikkia laatikoita on, ja sitten mä mittaan sen mukaan. Ei ihan oikeesti, tässä ei ole mitään järkeä. Ei, mä haluun... Mä en osallistu tohon. Mä haluun nähdä! Mut ei, mä teen sen päätöksen niillä askelmilla. Tossa ei ole mitään järkeä, ei se. Ihan oikeesti. Mä voin laskea montako, mä oon mitannut kaikki laatikotyypit, mä lasken montako niitä on. Mä pystyn paperille piirtämään sen. Jos näitä on tosi paljon, näitä. Mä tiedän, kyllä mä nyt osaan laskea, mä osaan laskea yli 10. Mä en. No. Kato näin, nää menee hyvin. Tätä mä en oo tajunnut. Ymmärrät sä? Tää on mulle uusi informaatio, että nämä on suunniteltu. Ne on puolitoista. Niin. Tää on iso helpotus. Mut sit on tällaisia epämääräisiä, joille täytyy miettiä. Ja sitten täytyy miettiä myös silleen, että johonkin pitää mahtua kaksi. Ilmeisesti tähän yksi. Ja tonne yksi. No nää mahtuu. Siltä näyttää, sanoisin.
nyt Pekka kyse on siitä, että kannattaisiko, onko niinku syytä, koska tämä on kuitenkin aika iso jos päätös, jos se ulottuu näin, että nämä mahtuu. Entä jos kuitenkin me siirrettäisiin tämä ja tämä niinku pitki poikittain, niin silloin tämä leveys riittäisi. Mitä sitten? Sinnehän jää niin kuin hirveästi hukkotilaa. Mihin? No kun nämä on noin päin. Ja... No ne on kaikki, niin kuin tossakin tulee, niin tollasia lehtikansioita. Kuinka paljon tätä mitäkin kokoa vielä tulee tuolta tanssisalista ja muualta? Tuossa on myös yksi, joka meinaa nyt hajota. Mä otan näitä pois. Siis, mitä mä nyt sanoisin? Kumpi on enemmän hukkatilaa laskelman ulkopuolelle jäävä tila, joka on kaapin ulkopuolella vai kaapin sisäpuolella? Sitten seuraa. Sen sisätila on 3,9, mutta me lisätään siihen 2 senttiä. 4,1. Lisätään siihen edelliseenkin, niin että se on 8,3. Niin sitten siinä on niin kuin tiedätkö, jos ne paisuu tai silleen. Niin kuin siis, joo. Kato, eihän, joo. Joo. No sitten seuraava on